Heippa Minttu, me lähetetään sulle terveisiä täältä Suomesta. Haluttais olla siellä, mutta ollaan täällä Suomessa. Hyvä keli pihalla ja sillä. Mutta oot meille tärkeä, meillä on sua ikävä ja halutaan näin videon välityksenä sulle sanoa, että ihanaa on loppuodotusaikaa ja sitten aikoinaan sitä pikku vauvan kanssa oloa. Joo, olisi ihana elää sitä raskautta siellä niin kuin enemmän sun kanssa, mutta nyt tällä etänä mitä pystytään. Ja ihana, että sulla on siellä ystäviä, jotka on kokoontunut koolle ja voitte siellä jakaa niin kuin konkreettisesti raskausjuttuja ja vauvajuttuja, mutta tiedä, että me ollaan täällä ystävät myös kauempana ja pysytään täällä ja toivottavasti viimeistään kesällä sitten nähdään sut ja pikkuinen ja teidän niin kuin uusi perhekokoonpano. Jotenkin toivotaan niin paljon kaikkea hyvää siihen loppuodotukseen ja semmoista niin kuin, onnen täyteistä ja rentouttavaa odotusta, että kaikki vaan menee hyvin ja voit rentoutua siinä ja nauti siitä auringosta ja kaikesta ihanasta, mitä siellä on teillä siellä tarjolla. Ja Terveisiä pojille ja Villelle. joo. Täältä Rakastetaan sua. Heippa. Heippa. Terveisiä rakkaalle pikkusiskolle täältä Muuramesta. Hei hei! Hei hei! Heippa! Tsemppiä synnytykseen, toivottavasti nähdään pian. Hei Minttu. Terveiset täältä tämän marraskuisen pimeyden keskeltä. Ihana tietää, että sulla on järjestetty baby showerit siellä. Rentoudu ja nauti ja ota ilo irti sun päivästäsi. Harmi, että me ei voida nyt nähdä, mutta nähdään sitten taas, kun te palaatte tänne Suomeen. Toivottavasti te olette koko perhe voinut siellä hyvin ja kovasti myös toivon, että sä olisit voinut nauttia tästä sun raskaudestasi. Paljon tsemppiä vielä tähän loppuun ja yritä ottaa mahdollisimman rennosti. Oot paljon mielessä ja tosi ihana ja rakas. Nähdään sitten taas täällä. Hei hei! Hello, greetings from my break room at work. Would have loved to be there with you in person celebrating the arrival of baby girl, but I also know that you're going to be surrounded by many people who love you and care about you there in Tanzania. But I hope that you have a nice day of celebration, and I hope to see you as soon as it's possible. Terveisiä täältä Suomesta, että rukoilemme ja muistamme Minttua ja vauvaa, että Minttu saa terveen lapsen ja että äitilläkin olisi ikimuistoinen synnytys. Kyllä, sitä toivotaan. Ja äläs nyt karkaa. Ja hei, paljon rakkaita terveisiä tosiaan meiltä sisaruksilta täältä. Täällä on kylmät syyskelit ja siellä on kuumaa ja lämmintä ja näin, mutta lämpimät terveiset meiltä kahdelta sisarukselta. Me ollaan täällä sunnuntai-iltaa viettämässä Marion kanssa me täällä Kirsitiellä ja halutaan muistaa Minttu sua siellä sun baby showerissa ja ihanaa loppuodotusta ja kaikkea hyvää ja taivaan isän siunausta ja toivotaan, että kaikki sujuu mukavasti ja tulee ihana kolmas lapsi teille sinne. Vieläkö Marjo haluaisi? Ei muuta. Ei muuta. Moikka rakas sisko. Moi moi. Moi. Hei Minttu. Toivottavasti siellä on kaikki hyvin. Mä täällä just kävelen itse asiassa teidän ihanan vanhan kodin ohi. Tässä monta kertaa päivässä kävelenä niin usein mietin teitä ja sua ja että mitä teille kuuluu ja mitä lapsille kuuluu ja onhan siellä kaikki hyvin. Olette kovasti meidän mielessä ja odotetaan teitä Suomeen. Olisi ihana nähdä ensi kesänä, jos pääsette niin oikein ajan kanssa. Olette meille rakkaita. Tsemppiä kaikkeen. Hei ihana rakas Minttu.
aivan ihania baby showereita sinne Afrikkaan ja nautin vauvapäivistä. Moi Minttu! Terveisiä kauniaisista. Mulla alkaa just työt ja mä halusin laittaa sulle vielä tällaisen videoterveisen, kun nyt ei päästä näkemään. Ja kohta tässä teillä tulee vauva. Musta on ihanaa, että mä tiedän sen, että meidän ystävyys säilyy ja on, vaikka välimatka on pitkä. Ja aina ei ehditä soittaa tai laittaa viestiä. Mutta että sitten kun me nähdään, niin mä tiedän, että kaikki jatkuu siitä, mihin on jääty. Ja vaikka viimeeksi kun nähtiin Suomessa, niin se kertoo susta ja se on musta tosi liikuttavaa, että silloin sä itkit mun kanssa mun suruja. Ja jotenkin sä oot sellainen lämmin tai niin kuin luotettava ystävä. Sä oot elämässä mukana ja kannat ja kuljet rinnalla. Ja mä halusin laittaa tämän videon ja kertoa, että mä oon myös täällä. Ja jotenkin haluun iloita sun kanssa sun iloissa ja kantaa sun kanssa sun suruja. Ja musta on ihan mahtavaa, että me ollaan yhdessä saatu kokea matkoja ja me ollaan saatu asua melkein naapurissa, käyty extempore-iltakävelyillä ja me ollaan saatu elää erinäköisiä vaiheita. Ja nyt on tällainen vaihe, kun te saatte olla siellä ja me ollaan täällä Suomessa, mutta se ei niinku yhtään muuta sitä, että sä oot rakas ja mä oon tosi jotenkin liikuttunut ja iloinen kaikesta, mitä ihanaa sun elämässä tapahtuu ja teidän elämässä. Ja halusin laittaa tämän viestin. Toivottavasti voit hyvin. Pus pus! Hellurei, ihana rakas Minttu. Täältä kuulee äitiyden tähtihetken keskeltä koronasta. Lähetellään terveisiä savannalta sinne savannin keskelle. Ihanaa, että saadaan tällä tavalla juhlia sun äitiyden lisääntymistä, seuraavaa uutta tulokasta ja ihanaa, että saadaan tyttötylleröitä lisää jellojengiin, kun on ollut niin poikavoittoista. Ja ihanaa, että ystävät siellä lähettää sulle järjestää sulle juhlat ja ikävä on sua aina kova. Sä oot yksi kyllä suosikki-ihmisistä aina ollut ja tuut aina olemaan sydämessä, vaikkei niin paljon ollakaan tekemisissä, mutta oot. Tai mä just yksi päivä muistelin, miten sä sanoit joskus nuorempana, että sua jännittää, että jos susta joskus tulee äiti, että ihan varmaan unohdat vauvan jonnekin kauaksi aikaa. Enkä tiedä, onko niin käynyt, sekin olisi ihan normaalia, musta tuntuu. Mutta päinvastoin sä oot saanut aikaiseksi ja muistanut ja jaksanut pakata ihan kaiken ja muuttaa sinne maailman toiselle puolelle. Ja sitä mä ihastelen sussa kovasti, että sä oot noin rohkea ja seikkailuhalunen ja teidän lapset tulee olemaan, tai on jo niin rikkaita, kun ne saa elää siellä lapsuuttaan. Ja oot ihanan tommonen rohkea ja rempseä ja hauska ja välittävä äiti, niin kuin ystävä myöskin. Olet tosi rakas ja me toivotaan ja rukoillaan, että kaikki loppuraskaudessa ja synnytyksessä ja ylipäätään vauvan kanssa saa mennä jotenkin tosi smoothisti ja kevyesti ja sillä lailla, että saatte nauttia koko perhe ihanasta uudesta vauvasta ja elämästä siellä ja kaikki saa mennä hyvin. Ja sellaista. Oot ihania juhlia sinne ja ollaan kuulolla. Hei Minttu. Halusin vain kertoa, että oot tosi rakas ja mä oon tosi onnellinen sun ja teidän puolesta. Ja sen lisäksi, että oot mun rakas ystäväni, oot aina ollut jotenkin mulle semmonen esikuva siitä, että miten eletään rohkeasti. Mitä tuli monenlaista elämässä, niin sitten sulla on jotenkin mun mielestä hirveän semmoinen rohkea asenne aina mennä kaiken läpi. Ja siis
rohkea silloinkin, vaikka varmaan monesti pelottaa, mutta et uskallat mennä niin kuin monessa jotenkin semmoiseen uuteen ja tuntemattomaan. En tiedä, liittyykö nyt, no vähän liittyy tähänkin tilanteeseen, mutta että olet semmoinen rohkeuden esikuva aina ollut. Tästä esimerkiksi sulle vauva, tämmöisiähän ne on sitten, kun ne syntyy tai kasvaa 2 kuukauden ikäiseksi. Rakkaita terveisiä sinne. No Heidi täältä työpäivän keskeltä jättää sulle tämmöiset videoterkut. Oikein ihanaa päivää sinne. Toivottavasti oot nauttinut olostasi ja tämä meidän videotervehdys sua ilahduttaa. Tämän videotervehdyksen tarkoituksena oli kertoa, miten hirvittävän monelle ihmiselle sinä ja te kaikki olette ihan hirvittävän rakkaita. No niin, mä nyt suunnilleen kokosin itteni täällä. Mutta haluan sulle sanoa, että oot ystävänä ja kummitätinä meille ihan hirvittävän rakas. Ja jotenkin ollaan tosi iloisia, että me saadaan teitä ihania saarnilaisia lisää tähän maailmaan. Tosi paljon tsemppiä sinne loppuraskauteen ja onpa kurja, kun ei tavallaan voitu nyt silleen lähekkäin käydä tätä sun raskausmatkaa, mutta onneksi nämä etäyhteydet on pelanneet ja sydämen yhteydet sitäkin vahvemmin vielä. Ja jotenkin vielä tuosta sun äitiydestä, että äitinä hirveästi ihailen sitä, miten jotenkin tosi semmoinen pitkämielinen ja sinnikäs äiti sä oot ja yritänpä siitä ottaa tähän omaan äitiyteen kovasti mallia. Mutta olet meille rakas ja ihan meidän koko perheelle, teidän ihan koko perhe on tosi rakas. Heippati hei sinne.